Nyt oli kuulkaa hyvä ilmainen ateria, eikä ilmainen pelkästään mulle vaan koko perheelle, eli 50 dollarin noin 35 euron edestä ilmaista ruokaa. Tilasin siinä aterian ja sitten se kassalla oleva tyyppi sanoi, että joo, että mitä kuuluu, että mähän tunnen ja mä olin sit, että ai, ja, no hyvä. Ja en kyllä yhtään muistanut, kuka tämä oli, mutta hän sanoi, että hän on täällä ravintolapäällikkönä, että tämä menee nyt hänen piikkiinsä. Ja sitten alkoi vähän muistua mieleen, että on tuttu naama kyllä ja sitten muistin myöhemmin, että olen sen kanssa joskus jutellut tuossa alkuvuodesta ja sitä ennen pari vuotta aikaisemmin, mutta en kyllä vieläkään muista nimeä. Hyvä oli. No niin, tervet, terve taas. Tässä nyt on hetki taas tuosta edellisestä videosta. Mä kyllä tässä osa vaiheessa laitoin yhden videon, mutta mä poistin sen sitten liki saman tien. Se ei siellä kerinyt olla kuin puoli päivää korkeintaan, jos sitäkään. Mä en ollut ihan kahden tyytyväinen siihen ja se oli tästä tota, Otavan suun lähetystön tilanteesta ja mä nyt sitten sen otin pois ja en tiedä, ehkä en näitä sitä takaisin enää. Mutta tota, tull, lähdetään tästä vähän kävelemään tästä naapuruston poikki. Mä ajattelin, me käveltiin tuossa tyttären kanssa tuonne tuota, Aasia-kauppaan tässä viikko pari sitten. Ja oli hyvä lämmin ilma. Täällähän on ollut todellakin lämmin. Mä siinä sanoin edellisellä videolla, että täällä lumet suli jo he, tuolla helmikuussa. Ja siellä oli jo silloin helmikuussa 15 plus asteen päiviä. Ja maaliskuussa nyt korkeimmillaan siinä maaliskuun alussa oli 17 astetta lämmintä. Nyt on ollut viikko kylmää, mutta taas alkava viikko tässä. Varmasti on taas sitä 15 astetta varmaan useampana päivänä. Eli kevät on kyllä ihan meneillään täällä tuossa alkuun oli noita taloja, jotka oli ihan tässä niin kuin mun lähellä, ja tuota, ne on niin kuin uudempia ja isompia, ja nyt kun tässä kävellään tuonne eteenpäin lähemmäs tuota, ää, asiakauppaa, niin nämä talot niin kuin vähän on vanhempia ja pienempiä. Ja mä havaitsin tässä nyt mielenkiintoisen seikan, että Ottavassa on itse asiassa ihan niin kuin maailmanlaajuisesti hirveän isot talot, että Täälläkin on kyllä nyt viime vuosina sitten vähän tämä talon keskimääräinen ää, niin kuin koko pienentynyt, ja se on nyt kuitenkin silti niin, että niin kuin talon keskimääräinen koko otavassa on noin 225 neliötä, siis asuin neliötä. Ja se tarkoittaa sitten, että kun täällä on paljon niitä pienempiä, niin sitten vastaavasti täällä on niin kuin isompia. Että tällä alueella, missä mä asun, niin nämä on varmaan helposti siinä niin kuin 300 ja 600 neliön välissä. Asia jonkin verran hämmentää myös sitten se, että Täällä on tyypillisesti niin kuin kellarikerros, jota, joka ei ole laitettu niin kuin valmiiksi rakennusvaiheessa. Eli ne jättää sen omistajalle sitten päätettäväksi, että haluaako ne sitten niin kuin rakennuttaa se heti tai myöhemmin. Ja siinä omistaja voi tehdä päätöksen, koska se säästää siinä sitten paljon niin kuin veroissa, jos se ei sitä muuta niin kuin asuinkelpoiseksi. Ja esimerkiksi me silloin päätettiin heti siinä rakennusvaiheessa, että otetaan se 60 prosenttisesti valmiiksi, mikä tarkoittaa, että käytännössä meidän suurin osa on ihan täysin asumiskelpoista, että siellä ei ole keittiötä, jonka sinne voisi kyllä laittaa. Ja sitten siellä on pari semmoista isoa varastohuonetta, missä ei ole levyjä seinillä eikä lattiassa laattoja tai muita vastaavia. Mutta muuten se on ihan täydellinen asuinkelpoinen niin kuin kerros päivinen mutta sen tuomat lisäneliöt ei näy niinku virallisissa asuinneliöissä, vaikka niistä joutuu maksamaan veroja. Siksi mä kään ihan tarkkaan tiedä paljonko meillä näitä neliöitä tässä on, mutta sen verran paljon kuitenkin, että mulla kaikissa kolmassa kerroksessa joutuu olla nämä robottiimurit, että ei näitä muuten jaksa tuossa imuroida, vaikka tuo imuri onkin. Täällä on myös aika paljon noita townhouseja tai townhomeja, ja sitten tässä näkyy tämmöistä niin kuin vähän kerrostaloa, mutta tämä ei ole ihan mikä tahansa kerrostalo, vaan tämä on tämmöinen niin vanhainkoti. Että täällä on aika paljon näitä vanhainkoteja ja ne on yleensä ihan niin kuin, todella niin kuin, aika hienoja, että on todella isoja kerrostaloja tai sitten tämmöisiä idyllisiä niin kuin, vähän niin kuin vanhaa tyyliä jäljitteleviä kerrostaloja, että ehkä tuolta joskus itsellekin jostakin paikka löytyy. Kaiken kaikkiaan kuitenkin Otava on hyvin tämmöistä niin pientalonvaltaista, omakotivaltaista. Mä olen varmaan joskus aikaisemminkin sanonut, että tilastojen mukaan niin kuin Otavassa ei joku yksi yksi kahdestakymmenestä asunnosta on niin kuin kerrostaloasunto. Kun esimerkiksi Torontossa se on sitten joka viides asunto alkaa olla jo kerrostaloasunto. Noissa asunut, ne vielä on niin sijoittunut tiettyihin paikkoihin täällä kaupungin alueella. Ja sitten toisaalta, jos on kerrostaloja, niin se on niin kuin ihan järkyttävän kokoinen. Semmoinen, että en mä kyllä niin kuin Suomessa muista niin isoja kerrostaloja varmaan juuri koskaan ikään. Mutta ihmiset, jotka asuu täällä niin kuin omakotialueella, niin ne joskus vastustaa kamalasti näitä kerrostalojen tuomista. Et esimerkiksi tämä alue aika laajastikin, missä mä asun, niin Täällä ihmiset on vastustaneet jostain syystä sitä, että eivät halua kerrostaloja pilaamaan heidän maisemiansa. Että jonkinnäköinen ihmeellinen luokkajako siinä sitten on. Tänne piti muuten lähettyville avata nyt uussana jättimäinen iso Aasianmarketti. Ja sen piti tulla joskus tässä helmi-maaliskuun vaihteessa, mutta ne on nyt lykänneet sitä eteenpäin sillä tavalla, että ei ole mitään tarkkaa päivämäärää ja varmaan nyt sitten toivottavasti ennen syksyä saavat sen pystyyn, että aina kun mä ajan sen paikan ohi siitä, niin kyllä mä näen, että ne siellä jotakin rakentaa ja niin kuin remontoi. Ja siinä oli aikaisemmin semmoinen iso niin kuin supermarketti niissä tiloissa, ja nyt ne on sitä sitten uusinut, Että Odotan kovasti kielipitkällä pääsemäni sinne, koska se on tosi hyvä supermarketti, mutta se paikka, tavallaan toinen niin kuin liike, missä nyt on käyty, niin, niin sitä pitää aina ajaa aika pitkälti. Nyt kun se saadaan tähän kulmille, niin on paljon kivempi. Noista kaupoista tuli mieleen, niin Suomessa Saksella vielä niinku kaupoista muovikassa, johon laittaa niinku ostoksensa? Täällähän niinku on, on, loppunut se jo kokonaan, ja aina kun menee kauppaan, niin pitää tuoda niinku omat noi kassit. Ja mulla siellä sitten auton takakontissa niitä on kymmenittäin niitä ekologisia kasseja, mutta Mä en koskaan muista niitä ottaa, ja sitten kun siellä kassalla on, niin ei välttämättä enää sitten, jos ei nyt ole sitten useampi mukana siinä, niin voi lähettää hakemaan sieltä autosta ne kassit, mutta siinä ei sitten monta vaihtoehtoa ole, että joko joutuu ostamaan sitä kassalta niitä sikakalliita, semmoisia ekologisia, monta kertaa käytettäviä kasseja, tai sitten lataa suoraan sellaisenaan kaikki ostokset kärryyn, niin kuin mä usein teen, ja rullaan sen sitten autolla ja pakkaan siellä autolla. Mutta se on vähän semmoinen niin harmittava, että aina tuntuu siltä, että se on vaikea oppia vai itsellesi. Kyllä se nyt vähitellen alkaa niin kuin, muistua mieleen, mutta ei ole helppoa. Ja mutta päätetään ehkä kävelyretki tähän ja nautitaan vähän noita niin kuin kana ja lohkoja. Mä ostin tuosta lähikaupasta tuommoisen kanaämpärin. Siinä on niin kuin, 30 vingssiä ja sitten siinä on melkein kilo noita lohkoja. Ja se yhteispaino oli joku melkein 2,5 kiloa, maksu 20 euroa ja oli todella hyvä makusia. Päälle vielä sitten tuolta asiakauppareissulta mukaan jäänyttä kahvia, tölki kahvia, joka tietenkin luonnollisesti aina on niin kuin hyvää. Ja näillähän tässä nyt sitten pärjäällään taas ensi viikko ja mä yritän nyt saada uutta videota tuossa niin kuin aikaiseksi. Video on, mutta pitäisi vähän motivaatiota näille editoinnille ja jutusteleille löytyy ja aihepohjaa. Mutta palataan. e aí